Hei kaikille! Mä olen viime aikoina ollut paljon rukouksessa ja sanan ääressä lukenut Raamatun sanaa. Ja tänään 18.3.2020 Jumala on laskenut mulle tällaiset sanat, jotka mä luen nyt teille. Tämä on viesti Suomelle ja koko Suomen kansalle. Ja tämä kuuluu näin. Älä pelkää sinä pieni kansa. Älkää murehtiko, sillä Herran tulo on lähellä. Hän on antava teille voiman tämän ajan keskelle. Voiman tähän hetkeen. Hän ei ole hylännyt teitä, eikä tule hylkäämään. Hän puhdistaa teidät niin kuin hopea puhdistetaan, niin että loistatte kirkkaina Herran päivänä. Hän puhuu teille yöllä unessa ja hereillä näyissä. Hylätkää epäjumalanne ja palatkaa minun luokseni, sanoo Herra. Kun käännytte ja kadutte syntejänne, hän antaa teille anteeksi ja antaa lahjaksi ikuisen elämän. Elämän niille, jotka Herran nimeen, Jeesuksen nimeen turvaavat. Hän tahtoo siunata teitä, hän tahtoo pelastaa teidät. Mutta Herra ei ole kuin apteekki, että vain hädän hetkellä ihmiset turvaavat Jumalaan ja sitten taas hylkäävät hänet. Herra tahtoo teidät kokonaan. Hän haluaa uudistaa ja antaa teidän syntyä uudesti ylhäältä taivaasta, kun luovutatte koko elämänne hänelle. Hän ei anna niin kuin tämä maailma antaa. Hän antaa uuden elämän, rauhansa ja voimansa. Ne, jotka hänen turvaavat, pelastuvat, eivätkä kuolemaa näe. Joka uskoo poikaan, Jeesukseen, sillä on iankaikkinen elämä. Mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, ei ole näkevä elämää, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällään. Älkää ihmetelkö tätä, mitä maailmassa tapahtuu. Olenhan minä siitä teille kertonut sanassani. Paljon täytyy tapahtua ennen tuloani, mutta omilleni annan rauhan, kun he turvautuvat minuun. Tästä maailmasta ei voi kukaan löytää rauhaa. Ja nousi psalmi 91 myös tähän kohtaan. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy, se sanoo Herralle, sinä olet minun turvani ja linnani, minun Jumalani, johon minä luotan. Hän päästää sinut linnustajan ansasta ja surmaavasta rutosta. Sulillaan hän suojaa sinua, hänen siipiensä alla sinä saat turvan. Hänen totuutensa on kilpi ja suojus. Sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka kulkee pimeässä, et tautia, joka tekee tuhojaan keskellä päivää. Kaatukoon 1000 sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, mutta sinuun ei satu. Sinä saat omin silmin katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan, sillä sinä ajattelet, sinä Herra olet minun turvani. Korkeimman sinä olet ottanut turvapaikaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus, eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn, varjella sinua kaikilla teillesi. He kantavat sinua käsillään, ettet loukkaisi jalkaasi kiveen. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen yli. Sinä tallaat jalkoihisi nuoren leijonan ja lohikäärmeen. Koska hän on kiintynyt minuun, minä pelastan hänet. Minä vien hänet turvaan, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avukseen ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen kanssaan ahdistuksessa. Minä vapautan hänet ja kunnioitan häntä. Minä tyydytän hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä valmistamani pelastuksen. Nyt on aika kääntyä Jumalan puoleen. Nyt on aika rukoilla meidän kansan, perheiden ja vanhusten puolesta. Jumalan tahto on, että me yhdessä kansakuntana käännymme hänen puoleensa, joka voi meidät pelastaa. Koska hänellä on valta ja voima taivaassa ja maan päällä.
Hän on voimallinen myös meidät varjelemaan suurelta tuholta ja vaikeuksilta. Tämä kansa on aiemminkin yhdessä kääntynyt taivaallisen Isän puoleen, ja Jumala siunasi tätä kansaa ja antoi suuren viisauden toimia sodassa niin, että saimme itsenäisyyden. Tämä sama muuttumaton Jumala, ainoa oikea Jumala, Jeesuksen Kristuksen Isä, on voimallinen pelastamaan ne, jotka huutavat häntä avuksi hädänpäivänä. Katsokaa, ette te tee niin kuin tämä maailma tekee, vaan niin kuin taivaallinen Isänne teitä neuvoo ja ohjaa. Etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin kaikki muukin teille annetaan. Turvatkaamme yhdessä häneen nyt ja aina.